Tupettajat, Jokiravun HP saa taas kylmää kyytiä, eikö saakki? Kyllä. Jumalauta, se lähtee nyt palasiksi, perkele. Me revitään joka helveti paska, mikä irti lähtee. Vedetään ihan atomeksi. Ihan atomeksi vedetään, noilla saksiniakoilla. Jumalauta. Noniin. No niin, eikö pelti pois? Tää pelti kiinni. Joo. Meni kaikki helvettiin. Ensiksi tämä vaikka. Jätkä on sormellut ennenkin jotain, kun... Käy niinku ammattilaiset melkein. Niin. Onks päässyt sormeilleen? Kovalevykelkka. 2 kovaa. Sen jälkeen tää täytyy ottaa pois. Ja tuo. Jumalautko lähtikin nätissä. Kato, jätkö enää etkä harjoitellut. Joo. Sitten tuo. Eikö piuhat irti? Karvat pois niin sanotusti. Tuokin löysäs. Joo, se kuuluu olla. Se on semmonen, kato. Sitten tuo. Kyllä on letkua, perkelee. Niin on. Mhm. Se on aina piukas se. Jumalauta. Olikin. Johdot saa kyytiin, perkelee. Sitten tuo. Vedäksä sä empunut helvettiin? Joo. Siihen tarvitsee tuo pitempi. Siellä ei monta ruvia oo. Näköjään. Mitä, onks sä nuukaillut? Eh. No niin, eikö tää on magneettipää? Ei se mitään, no... Missä vielä on tuolla? Tuo on ihan toimiva kone. Ai tuo on irtikin. Mut tuo. vittu perkele, puretaan nyt sit perkele, kun ollaan niin sanottu. Ja myyrää osina. Niin, kotelo on vanha, mut emppua, no ei nyt hirveän vanha sekään olla. Jaha. Onko vielä ruuve jossakin? Jossakin täytyy olla. Jostain se on kiinni. Tuolla. Joo. Tää tuo. Eikö se oo? Oh. No tää pois vaan. Vieläkin on siinä vieressä. Tuolla. Tuollakin on. Joo. Empulan hinta on 45 € prossuinen ja kammakki saa varmaan olla tossa tolla lailla paikallaan. Kyllä. Tai voidaan erikseenkin myydä. Torissa on mainittuna hinnat. Katotte vaan ilmoituksia. Mistä vieläkin? Se on löysäs. Se ei oo siinä mielessä. Joo. No nyt lähtee vai? Näin. Täällä on yksi vielä. Tommosessa paikkaa. Onpa se paikkaa laitettu. No niin. No tässä on tuo noin DDR3 muistia nyt sitten 6 gigaa käytössä. Ei perkele, ei ollutkaan tämä. DDR2 4 gigaa. No niin, siitä lähti Siinä. emppu. Se on torissa myynnissä jopa tällaisenään. Tai sitten tästä oikein viittis mitään irrottaa, kun tässä on kaikki valmiina, niin tuo on ihan hyvä. Tuplaydin prossu 2,4 GHz. AMD Athlon joku. Mut niin kuin näkyy, niin tuohon käy DDR3 ja tuollakin käy
AM2 plussat ja AM3 tähän kantaa. Se oli siinä. Sitten tuuleti tämä. Se on kyllä 2 kiinakojaa. Ei se tarvitse sen enempää. Ei. Se ottaa pienempi olla. No. Tuuleti. Joo. Otetaan nyt toi virttiski. Hyppää se sieltä pois. Missä vielä? Siinä oli se. Onko se joku lukitus? No joo, pittuu tuot noin. Mistä se vielä tuli? No ähti se. Minkä wattinen se on? Näytäis vähän kuvaa. 350 wattinen ATX, joo. Ja millaiset liittimet siinä on? Kummat 100 päätä siinä on? 2. Täällä on No. toinen. Ja sit noihin saa molekseen, joo. Noihin, joo. No kyllä sielläkin on parikymppiä saa. Joo. Siinä on virtti sitten. Täysikö me DVD-asema ottaa pois? Joo. Se on sit noista. Mä olen köyhä kansan laulaja vain, ja joulun alla taaskin veroja sain. Mun pitäis vielä uusia lauluja luoda. Se pitäis sieltä lähteä. Hei, etukuori irti. Aha. Täytyy ottaa kuori irti. Etupuolelta. Noniin. DVD. Onko se käryttävä? Se lukee RV. Joo. Sitten vielä toi, ota nyt muistikortin lukijakin pois vielä. Kun se toimii kyllä, mutta tosa empus se ei suostunut toimimaan. Mutta toisessa empus se kyllä toimii. Et Niin. tosa empus ei toiminut, kun tää lukija on ehjä. Noniin. Ota nyt se uusi pikki noin tosta noin. Kaikki helvettiikat, niin kato mitä oi irti lähtee, niin pois vaan. Jättää pelkä paljaa rungo. Joo. Tuolla on vissiin yksi vielä. Ei ookaan. Ei oo. Jostakin se on kiinni. Siinä on joku systeemi. Siinä on joku pikku sydämi, kyllä se sit lähtee. Ai kyllä se siitä tulee. Tuleeko No. nostamalla tai jotenkin? Noin. Joo. No siinä on komia tommonen. Nääkin toimii kaikki. Monta uspia siinä on? 2. Ja 2 sitten on kuulokepaikka ja toi toinen. Joo. Tämäkin toimii. Joo. Sitten onko siinä vielä? Ei siinä on vielä enempää sitä oikein purettavaa. Onko virtanappula voisi olla hyvä, jos se saa ehjän pois? Siinä on kerran hyvä tämä pääkato, että saa liitetty sit useampi emppuihin ton takia. Joo. Että saa kaikki virrat sit varmasti oikein. Mistähän, millähän se on sit kiinni? Se on varmaan... Joo.
Saisi olla ehjänä, kato. No niin, lähti. Sitten tää johto tuolta pois ja tuolta. Mä olin just tämmössä mutta etsimässä yksi päivä pitkään. Aha. Siinä on ainakin virtaletku. No niin. Siinä on jo kaikkea, eikö paljon runko enää. Pimppi paljana pailaamaan. Joo, tossa on muutamat takaraudat. Ei siinä mitään oo. Myyks sä kotelo? No, en tiedä. Se on kyllä vanha, mutta Niin. Tekeekö tommoseen paskalle yhtään ei mitään? vielä romikseen vaan. Hae vasaraa ja tee lommaa. Vedetään vähän märäksi, hei. Tekee tohon sivuun. Käy hakkeen leka, saatana. Oikeesti. Juu. Vasara mulla on mutta ei lekaa. No tänne, saatana, mä paukuta perkeleelle. Saatana, nyt lähtee kotelo. Raakanat. Mulla ei oo sit mitään isoa tommonen pieni. Ota. Ja jumalauta tavalla kotelottee vittuille. Antaa pikku vasaraa, saatana. Muutakaan saa lyödä. Paska. Tällä ei enää neikerikkä te mitään. Ei. No niin, eikö se riitä? Nyt sai purkautuu pikkusen, jumalauta. Purkaa kiukkuus. Teki kuta. Mut tällä ei tehdä myyntikoneille. Vaan olemattomille steenatavaroille. Näin. Mitäs sitten vielä? Ei, jotain muuta. Eiks tää nyt ollut tasaosatta pöydällä ja Oli. voidaan vielä kuvata noin niin. Siinä on 2 kovaa, muistaakseni 80 kumpikin. Ne mä voi myydä erikseen myöskin. Etupannin lähtee ton mukaan romikseen. Siinä on emppu. Sitten on tuuleti, toi. Ja tohon käy tosiaan DDR2 ja 3 kampoi. Ja AM2 ja AM3 plus prossu käy ja sitten on muistokorttilukija, tää toimii. Tämänkin mä myyn erikses. Tämänkin nyt voi myydä, jos ei joku ostaa tuo DVD-asema. Ja sitten on virttis myöskin. Joo. Ei kai. Ja- Emppu 4-5. Kovalevyt vaikka. En mä tiedä mitä niissä kehtaa pyytää. 6 € kappale vai? Joo. Sitten on tämä vielä tää. Tämänkin mä myyn. Etuuspaneeli joku. Ja myös ton näyttiksen. Se on joku... Joku perusnäyttis se on. Eikö? Niin on. Mitä siellä lukee? Se on 256 MP DDR2. No se on ihan perus. Se käy johonkin hyvään vanhaan myllyyn. Joo. Jos on integroitu paskana, niin tuo on helvetin hyvä vaihtoehto. Ja virtalähtö oli 350 wattinen. Kyllä siitä ei 20 saa. Siinä on potkurikin vielä. Niin on jo välistä. Siinä oli sitä, että väli se pyöri ja väli ei, mutta enimmäkseen se toimi kyllä. Se oli sit taas, siinä oli johdot huonosti. Niin joo. Siinä on letkut huonosti. Ne kaikki nuo toimii. Siitä saa vaikka koko läjän, niin vaan pankaa ehdotuksia. Tietokone on torissa. Tietokoneosastolla vielä myynnissä kokonaisena. Mitä siellä lukeekaan siinä otsikossa? Se mä en muista. Ja kyllä mä noi piuhoillakaan mä en tee yhtään mitään. Noi punaiset piuhat ja ruuvit mä jätän itselläni, jos joskus tarvii niitä, mut Joo, eli nämä myyrää mitä tässä on, niin näistä voi heittää vaikka tarjouksia. Siinä on muistikorttilukija 2 kovaa. Emppu on ainakin 45 € muisteineen. Ei viittis oikein erikseenkään myyrää. Mut sekin onnistuu, mut hinnoista sovitaan. Tuossa on näyttistä. Perusnäyttis.
Saa ainakin kuva näkymään. Jossa päin helvettiä tuo noin. Sitten tuo myyrää. Ja sit myyrää tää virtalähde. Mikäs tää nyt oli? Sitten oli Micro One ATXn 350 wattinen kytkimellä. Toimii. Se myyrää helvettiin. Toinen voi mennä vaikka toho empun mukana ja nämä. Nois voi laittaa tarjouksia, jos tykkää tuo. Voi ottaa yhteyttä suoraan. Joo, ja mun puhelinnumero muuhun voi ottaa yhteyttä suoraan, mutta se näkyy tori-ilmoituksissakin, että tässä tää tulee YouTubeen tää video, mutta laitan myös toriin nuo silti, että kummankin kautta voi katsoa, ja numero 040 8222 055. Et ketä on kiinnostunut, niin voi ostaa. Joo. Sitten vedetään röökit. Joo. Ei mitään, tämä oli tässä tältä erää. Me päätämme tämän kohelluksen tässä. Täytyy tätä hikepyyhkiä ottaa. Ja mä nyt vielä toi lähtee romikseen nyt samalla matkalla, että siinä on entinen HP kotelo. Ihan lytys. Se on ollut niin sanotusti kolari. Siinä on peltiä ja rytys. Oo. Joo. Kyllä helpotti, kun saa jotain hakata, saatana. Ei mitään, me päätämme tämä serenaadi tähän näin ja palataan sitten taas joku kerta, kun me jotain mesevää tulee mieleen, hei. Ei mitään muuta kuin kulli kovana ja märän vitut mielessä, jokirapu ja... Mikäs tuo noi... Miksä mua ei nimittänyt? Myyntimies Salminen. Myyntimies Salminen. Ei Etro. Se on ihan puupää. Ei, kai Etro on hyvä karju. Joo. Mut ei mitään. Jatketaan taas toiste. Se on terve!